Tervetuloa Punavuoreen Albertin kadulle. Tänään mä tuun esittelemään teille hienon ullakkoasunnon tästä keltaisesta talosta, joka on valmistunut 1914, edustaa myöhäisjugendia ja talossa me odottaa kolmio 61 neliötä, jossa on oma sauna sekä parveke, josta on hienot näköalat Koffinpuistoon. Lähdetään katsomaan. No niin, tervetuloa tänne ylös. Mä kerron teille, minkälaista asunnosta on kysymys. Elikkä neliöitä oli 61 kappaletta, tarkennus mitattu, ja tää on läpitalon pohjaratkaisu. Makuuhuoneet on sisäpihan suuntaan. Siellä on hyvin säilytystilaa molemmissa makuuhuoneissa. Ja tää keittiö avautuu kivasti tonne olohuoneen suuntaan. Tää on yhtenäistä oleskelutilaa. Ja olohuoneessa se varsinainen huomio kiinnittyy tuohon parvekkeeseen ja hienoon maisemaan tuonne Koffinpuiston suuntaan. Ennen kuin mennään katsomaan noi upeat näköalat, on yksi juttu vielä. Yleensä ullakkoasunnon ostajat haluaa oman saunan, ja semmoinen tästä asunnosta löytyy. Eli parveke aukeaa tosiaan länteen päin. Sulla on Koffinpuisto suoraan tuossa edessä. Näkyy kivasti tuo punainen torni. Sataman nosturi tuolla kauempana näkyy myöskin. Eli tässä lähialueesta sen verran, tämähän on aivan ihanteellinen paikka. Sulla menee bussit tuossa Albertin katua pitkin. K-kauppa Albert on tuossa vinostin vastapäätä, ja tietysti alueen kaikki kahvilat ja ravintolat, ne on lyhyen kävelymatkan päässä. Ja tietysti merenrantaakin tästä on lyhyt matka. Eli mun nimi on Petri Vauramo, kiitän kun katsoit videon ja tervetuloa esittelyyn. Ja mikäli tykkäsit videosta, muista painaa peukku ja tilaa tää kanava, niin näet myöskin uudet videot jatkossa. Tervetuloa!